Jep. Terve höpönossut. Aamureissut heitetty Korsossa Fajan kanssa vanhusten asioiden hoitamassa. Ja nyt jokunen tunti mennyt jo täällä geocatkelemässä. Hyvä laji, hyvä laji. Voi tehdä minkä ikäisten kasvua, vaikka koko perheen voimia. Menee muutama tunti metsässä. Toki on näitä kaupungeissakin. Näitä kätköä. Tää on ihan kiva. Kiva homma. Ja tossa on seuraava olisi näköjään 200, vajaa 280 sieltä etsimään se. Ja tosiaan kannattaa kokeilla. Netistä löytyy, olikohan se geocatkeily.fi. Sitten lataa tää appi ja varmasti löytyy heti sit sun kotioven läheltäkin muutama helppo kätkö. Uudestaan mukavaa etsiä näitä mettäkätköjä. Tiedän ihmisiä, jotka on hurahtanut tähän ihan täysin ja vetää joka päivä monta tuntia tässä. Kyllä tässä saa kävellä. Nytkin pystyy menemään ihan polkui pitkin, mutta väli mennään ihan umpimettässä. Umpimettässä ja tässä vielä jonkun aikaa ehtii ennen kuin tulee pimeetä. Ei ole näkynyt kuin yksi maastopyöräilijä. Pari jotain sienenpoimia, en tiedä mitä ne kaiveli. Mutta semmosilla mietteillä lauantaihin. Ja tosiaan hyvä ilma. Ei ole liian kylmä. Eilen tuli vettä, kun oli kolppaa, tuli enkka. Kaikkein paskin keli ikinä ja parasta peliä ikinä. En tiedä mikä siinä oli, mutta eilen toimi kaikki. Ja tosiaan sitten vielä kun lähdet näitä geocatkehommia tekemään, niin 150 metriä enää, niin varmista, että sulla on puhelimessa virtaa. Se on amatöörimoka, kun se loppuu kesken. Ja sitten tietysti jos tämmösiä umpimettiä lähdet itsekseksi, niin kerro jollekin, että sä oot menossa suurin piirtein tohon suuntaan. Osaavat sitten nettiä, jos ei ukko enää pari päivää. Mut joo, kokeile. Kokeile ihmeessä. Tää on hienoa ulkoilua. Etenkin tämmöisissä maastoissa, kun on korkeuseroja, ei olla missään pelloilla. Ei kas sitten ihmisiä häiritsemässä niitä, kun löytyy se geokätkö. Niin ne pitäisi aina pitää vähän salassa. Mut ei muuta, mä menen eteenpäin. Tähän aikaan vuodesta, kun täällä mettässä on liikkeellä, niin pitää olla myös oranssia päällä. Metsästyskausi alkanut, niin ei tuu haulisuihkuu hanuriin.